Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Jeeeeee! Mä oon ainoa. Uskon. Mulla oli siis Instagramissa hetki sitten arvonta, missä oli mahdollisuus päästä mun kanssa tekemään pizzaa tänne kotipizzan koekeittiöön. Ja kuten näette, täällä me olemme ja voittajaksi selviytyi Pia. Moi. Ja täällä on myös Bon. Moi. Ja hän on kotipizzan kouluttaja ja tänään hän opettaa meille kuinka tehdään pizzaa oikeaoppisesti. Joten eiköhän aloiteta. Aloitetaan sillä, että laitetaan jauhoja tähän pizzan päälle. Miten paljon tälleen? Silleen sopivasti, että se nyt näkyy sieltä. Sitten lähdetään vaan ihan sillä, että painellaan sitä pizzaa täältä keskeltä ihan reilusti saa tässä vaiheessa painella. Sen jälkeen tehdään tälle pizzalle reunat. Voidaan kahdella kädellä tai yhdellä kädellä, mikä tuntuu luontevalta, että saadaan tää reuna tänne ympäriinsä suunnilleen tän kokoiseksi. Mun on ehkä tässä vaiheessa aika paljastaa, että mä oon ollut kerran aiemmin täällä jo harjoittelemassa tätä, että mulla on tällainen etulyöntiasema tässä. Joo. Kyllä toi sunkin näyttää ihan hyvä. Joo. Käytetään pelkästään sormia, nyt kun lähdetään levittämään tätä pizzaa. Eli ei käytetä kämmentä eikä peukalla. Ja pistetään sormen päät tähän juuri tehdyn reunan sisäpuolelle. Aika rennosti nämä sormet. Ja vasen pysyy paikallaan, oikein venyttää tänne sinne. Ja sitten pyörähtää. Ja sitten taas uudestaan venyttää ja pyörähtää. Hyvä, nyt se alkaa olla aika hyvä kokoinen. No. Tää mun pizza on soikea. Sitten laitetaan oikea käsi tähän päälle. Nyt koittaa heittää sitä. Peukalo kiinni käteen. Just noin. Ja tosta ylös. Ja sitten nosta ylös. Vasen käsi nyrkkiin tänne reunan alle. Voit ottaa tän oikean käden tästä pois ja heitetään tähän jauhoja sinne pois. Sitten nyrkit tähän vierekkäin, aika lähelle reunaa. Apua. Vasen pysyy paikallaan ja oikein heittää sieltä tästä vai ylös. Oikein heittää sieltä tästä vai ylös. En heitä. Niin helppoa se painaa. Vaikeinta tässä on, että uskaltaa heittää sen pizza. Heittää vasen. Just noin, hyvä. Tää tuli reikä. Ehkä nyt asetetaan tää pizza tähän pöydälle. No, aika hyvä. Ihan hyvä. Pieni reikä vaan, mutta sen voi paikata. Paljon vaan täytteet päälle, niin sitä ei huomaa. No niin, nyt me ollaan saatu harjoiteltua ja nythän me ollaan jo ihan täysin mestareita tässä molemmat. Joo. Mm. Niin, nyt me otetaan tällainen haaste. Ja nyt kisataan, että kumpi sitten tekee kauniimman pizzan ja Bona saa toimia meidän tuomarina. No niin, eikö sitten aloiteta. Mä en kyllä enää muista, mitä pitää. Eli ensin kasattiin tätä. Eikö, mitä mä sua neuvon? Aitetaan pitää kilpailu. Sitten. Ei, se on, painellaan sormen päin. Ja sit lähtiin vetämään tälleen. Siis mä oon oikeesti niinku ammattilainen tässä. Et jos mä vaan lopetan tubettamisen. Joo. Ja ammatinvaihto. Kyllä. Siis jotenkin ei pysty puhumaan mitään, kun keskittyy vaan tähän. Käsi tähän, sitten voidaan. Sitten tää nyrkki tähän. Multa. En mä yhtään muista, mihin suuntaan tää heitettiin. Ei tarvitse kattaa. Mulla on tässä tämmönen ammottava reikä tässä pohjassa. No, paljon vaan juustoa ja täytettä päälle, niin kukaan ei huomaa. Miten tää heitettiin? Kun mä en muista kummalla kädellä. Ota, se oli piti... Oliko se vasen käsi pois sitten oikealla? Okay. Tälleen. Ei kun ei! Siis tää onnistu. Ei! Mitä mä teen täällä nyt? Siellä nyt sitten fuskataan. Sä vaan loittava sen uuden tuotteen, pizzarinkeli. Joo. No niin, nyt meidän pohjat on valmiit. Mä en näytä. Sä sait paikattua sen reijän. Nyt on aika täyttää nää. Mitäs, Tiia, mitä täytteet sulla on siellä? Täällä on paprikaa, herkkusieni, punaispuli ja fetajuustoa. Onko tää niinku sellainen sun perustilaus? Kyllä. Tilaat pizzaa? Kyllä on. Mä taas ajattelin tehdä oikein oululaisen pizzan, eli känkyn. Siihen tulee siis kanaa, totta kai, ananasta, tomskuu, fetskuu ja tää kruunaa koko elämyksen. Eli tällainen litra valkosipulimajoneesia päälle, niin voilà. Eiköhän sitten pistetä tätä tomaattikastiketta. Meillä äsken näytettiin, että tää pitää tälle niinku oikeaoppisesti niinku pistää tähän keskelle, tollain niinku kasa, ja sit pyöritetään niinku spiraalimaisesti. Toi kouluttaja saa kaiken näyttää niin hirveen helpolta, ja sitten kun ite rupee, niin ei saa spiraalia tehtyä pitkään. Ala. Siis tää spiraalin teko on oikeesti kauhean vaikea. Joo, niin mäkin kun sä teki vaan tälleen, niin sit se näytti tosi smoothilta. Niin näin. Kattokaa nyt tätä. Tää on aivan hirveänä. Ja kyllä mä tiedän mikä on spiraali, tää ei vaan oo niin helppoa, mutta tää niinku näyttää. Sit juusto. Mä oon sitä mieltä, että juusto
ei vaan voi olla pizzassa liikaa. No, mitä enemmän juusta, niin sen parempaa. Mä oon oikeesti ylpeä meistä. Joo. Ja nää, niinku, nää näyttää pizzalta. Vielä. Vielä, vielä. Mistä oikeesti kuuluu aloittaa? Ei sillä kai mitään väliä ole. Sä voit tehdä niissä semmosen hienon vaikka sydämen siihen keskelle. Mä teen tähän taas sen hymynaamen näistä omaa teistä. Koska tuolla ulkona on niin masentava sää, niin tää tuo vähän niinku tällaista piristystä harmaaseen marraskuun. Mikäpä piristys enemmän kuin hymyilevä pizza? Tällä mä aina tilaan, mä menen pizzeriaan ja sit mä oon silleen, hei, mä halusin siltä, että sä teet niistä tomaateista semmosen hymynaamaan siihen pizzan päälle. Mitäköhän ne sanois, jos menis? No varmaan tekis, kyllä mä veikkaan. Ne vaan silleen, kyllä mä veikkaan. Ois kiva, jos joku tulis tolleen toimimaan. Sitä on ihanaa, kun nää paprikat on eri värissä, niin se näyttää niin kivaa. Sit heti voi ottaa Insta-kuvan ja Insta-feed on niinku täydellinen. Paitsi mun Insta-feed on nyt tällä hetkellä kauhean näköinen, että mullakin mä yritin ylläpitää sellaista teemaa, mutta sit mä totesin, että se ei tule toimimaan, kun nyt tulee talvi on harmaata. Niin. Ja siis mäkin yritin niinku semmoista vaaleanpunasta. Hei, mä huomasin jossain vaiheessa, kun piti sitä yllä silleen. Mä sen niinku huomioon. Joo, kyllä, kyllä. Mut jotenkin se on niinku, ei. Se oli vaan liian haastavaa, koska en mä niinku joka päivä liiku vaaleanpunaisessa paidassa. Onks nää niinku valmiin? Kyllä. Pistääks me nyt nää tänne uuteen? Kynne nousi ihan tänne tuon vetaan. Saaksin nuori siellä. Ja seuraavaksi laitetaan pizza uuniin. En oo ikinä nähnyt tämmöstä uunia. Kun mä haluan kotia tällaisen uunin, niin ei voi polttaa mitään ruokaa, koska me itestään se ruoka tuolta ulos. Noin, nyt on pizzat paistettu ja nää näyttää edelleen pizzoilta. Me onnistuttiin niinku. Mä oon erittäin ylpeä meistä. Meidän tuomari, Bona, tulepas arvioimaan meidän pizza. Ihan hyvän näköisiä pizzoja saitte. Taisi olla tasapeli. Ai tasapeli tuli? Joo. Eiks niinku mä ajattelin, että tää niinku hymynaama, että mä olisin tällä niinku saanut sun pisteet, mutta tota. Molemmissa on hyviä puolia ja molemmissa on niitä huonoja puolia. Pieniä fiksauksia, kyllä. Että tasapeliin päädytty. Tää tuntuu jotenkin rajulta. Mun veikata, kun tässä on tää hymynaama, niin sillä silmien päältä vaan. Tää oli tää haastavia osuus, tää pizza. Joo, älä. Niin vaan. Mä otan joku toisen palan. Ihan sika hyvää. Kyllä mä sanoisin, että sä voitit vai? No ei. Ei, mä sanoisin, että 6/5. Joo, kyllä. Kyllä. Ehdottomasti. Joo, kiitos Pia, kun kiitos. Olit täällä kanssani kokkailemassa. Kiitos kotipizzalle, että saatiin tulla tänne koekeittiöön. Ja me varmaan mennään ahmimaan nämä meidän pizzat loppuun, todellakin. Ja me nähdään ensi videossa. Se on moi moi!